Moi vaan kaikille, meikäläinen Hötz ja oikein paljon tervetuloa uuden Hunger Games videon pariin. Tänään me pelataan Hunger Games ja MyPlexissä pelataan Primalissa. Tiimimodeja mua vähän pelottaa, että mä hävitän tää. Otetaan äkkiä. No niin, juoksi. Okei, mikä tiimi mä olen? Mä olen tommonen tumman liila. Mulla ei ole ystäviä, okei. Asia selvä. Mulla ei ole tiimiläisiä. Mut se on ihan okei. Koska ilman tiimiläisiä, niin mun ei tarvitse. Katso, kyllä mä tapaan! Juokse. Mä tapoin vissiin tän tyypin äskeisessä pelissä. Tää varmaan vähän suolainen siitä vielä. Noi. Hyvä. Hyvä fight oli. Yritit parhaasi sille. Vaikka mä oikeesti vaan menin cleanaa sen, jota mulla ei niinku mitään varaa sanoa, että mä oon niinku hyvä tai mitään, mut mä oon hyvä. Okei, sieltä tulee porukkaa. Ehkä pystytään vähän kauempaa. Okei, pitäisikö meidän pysyä oikeasti aika kaukaan noista? Mä en ole ihan varma, olisiko sillä yhdellä ollut kypärää vai ei. Hei, anna mä syö mun porkkanat. Oh my god, mikä Katniss. Me saatiin se tapettua. Aika nätti. Just ennen kuin se oli kääntymässä. Noi. Se meni oletettua huonommin toi fightti. Mut ei se mitään. Me voitettiin se silti. Voitettiin se silti. 109 blokkia lähin, joten mun ei kannata lähteä sinne. Aamun arvi. Täällä on enää yksi kokonainen tiimi jäljellä. Ja se on toi Tabasco Cat ja Beard of Flame. Joo. Mä ehkä tavallaan vahingossa saatoin heittää mun TNT just okei. Täällä ei ole tiimiläistä jotain. Meidän pitäis niinku olla Byr. Joo, noin. Nyt vaan vaihdetaan hienommat kengät ja... Noin ja... Noin. Nyt näyttää hyvällä. Vaikka vaihdetaan vielä vähän hienommat. Noin. Okei, toivotaan, että me saadaan täältä nyt haettua meille hyvät enchantit. Mä en kyllä ihan jaksa uskoa, että täältä tulee mitään älyttömän hyvää, mutta... Sharpness 2 Flame olisi ihan kiva ja sit kanssa Power 17 sataa. No, olisi molemmat ihan kivoja. Okei, mä sain just Unbreakingin mun chestplitti. Okei. Tuohon tulee supply drop. Autores on sivio. Aika lähellä. 57 blokkia tänne päin. Mennään sinne. Se on jossain tässä, eikö se ollut? Olisiko se ollut tän kiven takaa sniikkailemassa? No en mä kyllä lähde 40 blokkia tänne päin enää. Mulla on 26 käyttää kompassissa, mä en ihan usko, että tää loppuu heti. 86 blokki on lähinnä. Ei mitään hätää. Eikä me saada meidän supply droppi.
Tai mikä tää onkaan nyt. Okei. Siis onks tää supply drop vai onks tää niinku... On. Tossa näkyy supply drop. Joo. Noni. Käydään tota hakemassa täältä nyt täs sitten enchantit vielä näihin. Ja sen jälkeen me ruvetaan aika lailla olekin valmi... meillä ei ole leveliä. Voi pyllyreikä, sanon minä. 125 blokki on autores lähinnä. Pitäskö meidän mennä vaan tappaa se? En tiiä. Syödään toi ja otetaan jotain ravitsevaa kans siihen tilalle. Okei, toi tiimi hakkaa täällä porukkaa rikki. Joten meidän tavallaan ei välttämättä kannattaisi mennä kyllä fightaa muita yksittäisiä pelaajia. En mä tiedä. Mennään nyt tappaa tää eikä tota. Mä kaadun täältä myöhemmin, mä tiedän sen. Okei, 3. Okei. Meitä on pelkästään yksittäisiä pelaajia enää. Aika nice. Nice osuma. Mä en oo oikeesti tuntunut tarvitsevan magittia. Noin. Easy. 103 blokkia. Eiköhän me saada tää tapettua. Eiköhän. Mulla on semmonen kutina. Mut mä en laita 100 varmaksi, koska silloin... Silloin kumminkin kulta-armorit. Sai se yhden hitin. Yritys hyvä. Noin, ja nyt meillä on full timantit. Yes. No niin. Mut hei, GG. Kiitos kun katsoitte tätä videoa, niin toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittikää tykkäsitte ja tilatkaa kanavia, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao, kyllä, ciao ja heipä hei.